Yhteistyö on sujunut alun pitäen hyvin. Kaksi asiaa on tärkeää. Toinen on se, että mä arvostan tehokkuutta liiketoiminnassa ja toinen on se, että mä arvostan luontoa. Ja silloin kun on asiantuntevat ihmiset, jotka aktiivisesti työntää asioita eteenpäin, niin semmoisten kanssa on kiva tehdä yhteistyötä. On kiva ostaa taholta, joka ymmärtää mitä sanoo ja sen lisäksi myöskin asiat tapahtuu silleen niin kuin sanottu. Toinen asia, että mä arvostan luontoa niin paljon, että mä lähdin ostamaan sellaista järjestelmää, joka olisi mahdollisimman korkeiden standardien mukainen. Ja sen takia mä päädyin sitten Vestelle.